Meillä oli Mikädata-hanke. Siinä mentiin siihen, että katsotaan sitä maaperän vaihtelua ja ravinteiden vaihtelua ja miten me päästään sillä datalla kiinni eri asioihin. Tänä päivänä tuossa Peltodata-palvelussa niin siellä on toista 100 viljelijää. Keväällä kun katoin, niin siellä oli 4000 peltoa, mitä oltiin käsitelty. Mutta tärkeintä, että hallitaan sitä maataloutta myös niinku sieltä niinku datanäkökulmasta, että hei, tätä voidaan niinku käyttää tähän hommaan.